No niin, tää on luultavasti sitten vuoden vika video ja tässä nyt on tämmönen tilanne, että tänne on väki kerääntynyt viettään uutta vuotta. Siinä on tommonen, joka tuli tänne myös, mutta se ei oikein osannut parkkeerata tota hiaseensa. Siellä se nyt ihmettelee, että mitä tässä on tapahtumassa. Siinä on Lätäsen Pekka, tuollaan kans parkkeerannut bussinsa hienosti ylös alasi. Sitten kutsun on myös saanut tää näin, tää Petteri, se on siinä kuten näette. Petteri on siinä autotallissa. Se haluaa olla vähän omissa oloissaan. Ja tässä nyt tarkoitus paistella makkaraa. Täällä näin siinä on fleetari. Sitten täällä näin niin. Täällä on toi halkomies, se on ottanut liikaa ja nyt se on sammunut. Ja sit piti tänne kutsua toi Janikin, mutta Jani sitten jostain syystä otti ja lähti lentoon. Mitäs Teemo tietää? Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Teemo, se siinä täällä keittiössä jotain hääräilee. Siinä se Teemo on. Tänne on jäänyt minulta näköjään jääkaapin ovikin auki. No, siinä. Sitten, mitäs autoratti tuossa tekee? Sitten täällä on kans pari tyyppiä. Tai vähintään yksi. Siinä on yksi poliisi luomassa turvaa tänne saunaa. Se tosi liukastui ja nyt se on sitten tajuton tuossa lattialla. Kyllä se siitä virkoo. On vähän lämmintä. Sitten täällä on kans yksi semmonen, joka on ottanut vähän enemmän kuin jano vaatii. Ja tossa se on nyt tajuttomana tää tyyppi sitten. Piti toi Juolanpenakin tänne myös kutsua, mutta Juolanpenaa näin onnistuu ottaa sitten mistään. Tässä nyt ekana voitais vähän niin tota juoga vai mitä fleetari. Haluaako fleetari siitä ottaa vähän kaljaa? Se kattoo kovasti tota kaljokodia, mutta ei sano mitään. Ota siitä nyt kaljaa, fleetari. Eiks kalja maistu? Minä ainakin otan. Se ei oikee. Ei tunnu fleetaria tuosta, vaan Nivalan kaljaa. Tätä Nivalan kolmosta. Täällä on niinkun tarkoitus ihan viettää tuota uutta vuotta näitten tyyppien kesken. Käydäs vähän katsomassa, että mitä toi Petteri tietää. Hei, mitä vittua sä huidot? Semmosta. Hei, mitä vittua sä huidot? Petteri on kovin vähäpuheinen tänään. Laitetaan ovi kiinni, ettei se livistä kesken bileitte. Siellä no sitten. Tehdään nyt vähän semmoista ilotulitusta tässä. Hän tuo jossain näkevinä, niin se ilotulitepussin.
Mut ensin paistetaan makkaraa. Näin. Luokos Teimo makkaraa? Siihen. Siitä makkaraa paketti näin. Oho, se yks vähän. Yks makkaraa kyrsänille lähti siihen. Siinä ne nyt paistuu, noin. Hyvä juttu. Teemo tuntuu olevan vähän raitismies, kun se toisinaan puhunut, että se ei noihin viinaksiin koske, kun sillä alkaa silmät harittaa päässä. Eli se on joskus tässä juonut alkoholia kyllä, mutta ei se enää. Nyt se hääräilee lähinnä tässä keittiön puolella. Vetästään tästä nyt tää röökki loppuu. Jaha. Siinä on makkaraa. Teemo, haluatko sä makkaraa? Siinä on. Jos tosta otetaan ne tosta pois nyt, ettei ne kuumene. Sitten siirretään grilli tänne noin ulos. Ai niin, tarjotaan nyt Teimollekin. Teimo, hei, otaks sinä siitä kaltsua? Ota siitä kaltsua. Tosta noin. Teimo tuntuu olevan varsin raitis mies. Hei. Ottaakos fleetari niin kypsän makkaran? Tää on vasta grillattu. Se tipahti sen jalkoväliin. Fleetari ei tunnu kovin arvostaa juhlia. Ja tää on sammunut, tää halkomies liiasta alkoholijuonnista. No, minä tässä tämmösen syön yhden. Poliisi tosiaan, niin se liukastui tuolla saunassa ja löi päänsä. Se on nyt tajuut, antaa se nyt selvitä siellä. Ojaks sinä niin, Teemo, siinä tätä keittiön puolta? Miten olis? Hei, herätys. Kyrvän syy. No nautit tästä. Ai niin, ja tosiaan Jokkekin piti kans tänne kutsua, mutta Jokke oli jossain asioilla. En tiedä mihin se oli häippässy, mutta ei sitä löytynyt kotoa sakkaa. Onkos täällä muuten kahvia? Ei sitä nyt paljon siellä. Ois kohta tossa tosiaan ilotulituksen. Ei sitä siinä kyllä paljon. Tehäs nyt se ilotulitus. Missäs minä näin se? Ei jossain täällä näin se ilotulitepussi, mutta kun en muista nyt missä. Ai niin, toi dynamiittilaatikko piti niin tohon heittää samalla. Ai niin, se taisi olla täällä. Hei, kuule, olisit sanonut muuten ennen kuin sammut, että täällä on tää ilotulitepussi. Haista paskaa! Se oli sen peukkumerkki ansainnut. No niin. Aika pistää vähän ilotulitteita tänne näin.
Tästä tuleekin vaan sellainen jymypaukku. Niin ja huoma, liian suuri ilo tuli tämän määrä, niin laskee kuvataajuutta sitten. Ottakaa se huomio. No niin, tästä tulee vaan sellainen jymytulitepata. Semmonen tuulta munille pata niin sanotusti. Miten olis kuule siinä? Viittisit sä hoitaa tätä näin? Vähän. Ei se oikein sitä. No nyt se sitten. Tuo. No, laitetaan tää tähän näin sitten. Karkuun. Oikein hyvää uutta vuotta. Siellä tulee vielä lisää laukaisuita. Semmonen jymypaukku tuli siitä. Jos yhden toisenkin jymypaukun tai järjestää. Se nyt tosta ottais ton, että se poimis siitä dynamiittipötkö. Tuli mieleen yks asia. No niin. Pena hei, siis Petri tarkoita. Haluatko sinä tämmösen ottaa? Nyt vähän kauemmas räjähtää. Oo. Pitihän sitä pikkasen kraamaa tänne järjestää. Katsotaas vähän. Voi mitä. No ei minun pitänyt nyt ryypätä näin kauheesti. Äsken saantoi tästä jopa ottaa pullon. No niin, otetaan toi tosta. No. Nyt minäkin nautin vähän miestä väkevämpää. Otetaas toi Petteri tuolta pois, ku... No ei se sieltä oikee. Painu vittuu, saatana! Vähän toi
No, saatiin sinne parit ilmaiset pullot. Tämmöset bileet oli tänään sitten. No niin. Bileet on ohi, että kaikki voi sitten lähteä. Niin ja tosi aika toivottaa katselijoille ehkä tämmösen uuden tämmösen raketin laukaisun myötä, niin onkohan täällä semmoista muuta. Ei siinä ole enää, mutta no niin, aika toivottaa katselijoille niin oikein hyvää ja iloista uutta vuotta 2019. Ja tältä osalta nyt nämä bileet on sitten ohi. No niin. Toivottavasti piditte tästä jaksosta. Toivottavasti jakso oli hupaisa jollain osalta. No niin, moikka!